Level 21. Damn. Maybe baby. Maybe baby tell me don't sweet on. En mä edes muista miten se menee. Undead Slayer 2. Quarantine. Zone. Just läpäsin. Oh. Zoned in. Already gone. Onks sä tulos? Jaakko vai? Joo. Lumia Metal. Zombie. Okei, mennäänkö vaikka Church District Entrancelle? Koska täältähän jostain pääsee Kaiukselle. Tai siis me itse asiassa vaikka Mesmerille. Mut se ei oo. Hui! Kun mun mielestä se on täältä ylhäältä, eikä alhaalta. Mut voi olla, että mä oon niinku vääräskin. Sehän on se Ei, on se tissiltä. ylhäältä, joo. Niin se on siitä hissit, mistä me ei menty viimeksi, vaan se Niin. putosit sinne alas. Mä sanoin, voi vittu. I hate you so much. My apologies. No, sä haet sieltä Gracein hyvänä poikana. Etkä tee minuja, että vaan juoksee Gracien ohi. En tietenkään. So I am going to kill this fire knight first. Oh my god! Counter damage is... Oh! Just tein 2200 per heavy attack. Per fucking heavy attack. Let's see how many orbs he's gonna fire before he actually attacks me. Tää on kyllä hyvä runefarmi. Tämmönen afki. Oh, varmasti. Fuck you. Mä olen level 135. Mä oon level 141. Ha! Actually? Jees. How? I don't know, man. Sitä mäkin mietin. Mikä sun dex on? Ja sun arcane on? 5, 9 ja 40 on deksi, mutta oikeesti deksi on 35. Okay. Ja Grace saatu 3, 2, 1 nyt. Thank you, my good fella. Thank you, feller. Täällä olisi nyt tämmönen fire knight. Mitä se antaa? Smithingstone 8. No. Mutta. Harrian Thrusting Shield. Nää on tosi hyviä, mutta valitettavasti ne on hieman harjoiseitissa.
Sä menit alas. Mä tipahin alas. Tuolta pääsee Rominan luokse tuolta alhaalta. Tarviiks muka tänne tulla Rominan? Joo. Et sä pääset sen sillalle, et sä pääset rauhpeisselle. That is cool. Ja mä aina unohdan, että Rominan juttu. Mä oon aina tappanut se. No mä en muista Ei. koskaan meneväni täältä sinne. Ai sä oot jo aina tappanut sen, varmaan koska se on pakollinen bossi. Oh. Se on niinku... Tässä on 3 pakollista bossia, että sä voit voittaa DLC. Se on Mesmer, Romina ja Turadaan. You're right. Yeah, that makes sense. It's pretty stupid. Ghost Glow. Täällä pitäisi olla ikkuna. Ylös. Niin siis I think tässähän on... Fire Knight is following you. Mä en näe kyllä mitään Fire Knightia. Okei, mä oon pulassa. Sano, missä sä löysit sen? Sehän oli siinä. Sä menit varmaan ohi jo. Tuuks Oh mä yeah, enää? koska... Joo, nyt mä oon tulossa. I was fighting them little shits. That was also a big shit. Why, my lord? How will I ever make sense of this jump? It's this fucking board. Yes. Why, of course it would be. Mutta hyvä, että joku Se niinku käyttää oikein Assassinin odotti mua. käyttöä. Jees. Mikä on hyvä, että joku käyttää? Assassin's Gambit. Miksi? Se on hyvä. Koska mä en tuu I mean, käyttää. I mean, it's pretty cowardice. Koska nää ei kuitenkaan osu suhun, jos sä And it's juokset. not like it helps, jos sä menet edellä. Niin. Sitä mä vähän niinku meinasin tässä. Niinku... The animation in itself is too long. Sä oot niinku päässyt edelle siinä. Vittu. Millä logiikalla tosta kuolee? Sillä kun sä et niinku pelannut tarpeeksi koodista oikeesti. Vittu mä oon hyvä tässä pelissä. Nyt mä en enää muista, pitikö sitä siis mennä ylös vai ei? Ei. Vai meneekö sitä vaan alas? Se menee kai alas. Sitten jos päästään jostain jo ulos vissiin. Toi jätkä just näki mut. Se meni alas. Pääsin alas, mutta mä en tiedä niinku mitä täällä niinku on. Sieltä pääsee Mutta ulos. Täällä on vaan Fire Giant. Ei Fire Giant, kun Fire Knight. Oh yes, Fire Giant. I see. Ja ei täältä pääse mihinkään. Oh. Well, that's unfortunate. Täällä on vaan toinen Fire Giant. Next to another Fire Giant. Why do I call these Fire Giants? Because I'm retardinos. Fire Knight gauntlets. Fuck you. Sitten fuck you guy. Teki tonne alas ei myöskään pääse. Assassin's Gambit. Älä tuu, me niinku sitä alas. Niin siis mä menin tästä alas. Koska siis tännehän vissiin pitää mennä. Yeah. If I remember correctly. But it might be that I Mä forgot. tiedän mistä mä pääsen tonne alas ilman, että mä kuolen valtamaan. Tästä. Kyllä. Jaa, noi ovet ei auki. Sitten mä aina unohdan mistä päästä Mesmeriin. Se on se jännä reitti. A connection error record. So it would seem. I hate these niggas more than Nazis. Hello, can you hear me? Yes, I can.
I am very tired of this, and I would like to go home to my little world. Well, I don't have to. Ei oo. No niin. Internet kaput. Internet veikkaan puttimus. Miksi kaputtimus eikä... I hate me. I'm sorry for the outbursts. It's okay, man. You should I can just edit it out. much. Thank God. Se on vaan se, että mä tykkään editoimisesta. Are you live on Twitch? Not right now. Sessions on. Joo, mä vasta oon menossa peliin taas. Mä oon nyt siinä Kaijuksen areenalla. Joo. Joo. Mä just näin, kun se hyvä elevee sitten teki. This is error. A connection error. Fuck you. Ja nyt mä vaihan Swihunderiin Blackblade, koska minä en halua enää Flameskewer. Tosiaan nyt sä pääset tänne jo. Said the fuck you guy. Wanderer Lurlifoots have invaded. Oh god. Alert. What? Lurlifoots. Missä oot? Oh shit. Thank you. Before you fight, I just wanna... Otaks sä ton toisen? Hold on. Just a sec. I'm just... Oh, mothering this shit.
Mä en kuullut mitä se sanoi. No, vaihtaa sitä yksin. Vai haluatko... Mä voin mennä ensin, Okei, mene sä eka. Hella lääki. Mä en kyllä tiedä, miksi sä meet sinne boss areenalle. Sä joudut omaan maailmaan, jos sä meet sinne. Sä et niinku tiedä tätä. Haluatko sä tulla mukaan? No, molemmat tästä. Noin. Noin. You feel good now. Oh my god, the attack is so hard to dodge. This is so laggy right now. Varmaan koska toi Invader on viekin täällä jostain syystä. Ja connection error. Nyt ei oo kyllä netti Oh my- mennyt. Joo, no sit se oli vaan toi Invader. Joo, te molemmat lähditte samaan aikaan. Joo. Eikö se oo quit-out? Mä mietin justiis. Eli juu, kyllä teen. Hello dude, I'm enjoying your stream. It's really entertaining. Thank you man. Onko se nyt live? Wouldn't you wanna know? Oh, you're live on Twitch? Exalted Flesh. Onko tää vaan niinku oikeesti tätä bottia, mitä sä luot, vai onko se ihan oikeesti? Oikein. No niin, tuus nyt tänne. Tulos koko ajan. Tulis jo Mut se antoi ilmasta maa ennen kuin se duellas. Häh? Se antoi ilmasta kamaa ennen kuin se duellas. Tää oli niinku win-win. Mut Jees. sä niinku varmaan ajattelet, että me ollaan tapettu edes se bossi. Siksi ajattelet, että sä haluu fightaa tuon bossin reenalla. Niin se voi olla. Nyt mulla on 3 Somber Ancient Smithing Stonea. Mä sain siltä 2 ja yhden Lord Mä sain 2 Ancient Dragon Smithing Stonea. Miten mä päivittäisin noilla? Mä voisin hakea klubin. Sit jonkun... Nyt Eikö mennään Milady tänne. ainakin? Mennään tänne. Fair enough. Tää on sit tosi ass-bossi. Käytä torrent iframeja niin kuin yleensä Fire Giantissa tehdään. Ei, kun mä kyllä vedetään niin kuin normaalit ihmiset tekis. Koska kuten näet, se ei oikein toiminut. Mutta mä tein sen vaan huonosti. Mä tein sen huonosti. Vitun nice. Oh! Oh! I hate that attack so much. Voisiko mä saada counter hiti? Voin. Phase 2 about to hop on. Sound hitboxit. Pakko raapii vähän palle. Feel you man. Okei, nyt se osannut oikein päättää kenen luokse se menee, niin se meni sun luokse puoliksi. I don't know how I survived that. Yleensä toi aina saanut toi kombo. Toi on kyllä helppo väistää. Joo, mutta ei jos sä et oo koskaan nähnyt sitä attackia. Se on totta. Blood was in the fucking way. Se, että aina tulee kombo sieltä jostain, vitun perseestä vetää sen. Hitti. Ei osunut. Mut sit toi osui. Koska mä osaan dotkea ton.
on niinku ainoa attack, mitä mä en osaa tutkea tuolta. Tai sit tietenkin on se toinen kombo. Mä osasin se silloin, kun mä tein tän niinku jumalauta, mikä on anime movie. Se tekee ton. Rollaa sisäpäin sitten. Älä liiku noin kauas ja sit niinku rollaa sisäänpäin. Se on sama kuin Radanin se attack. Vittu. Eikö se ookin vähän ass-bossi? Juu. Eikö se ookin vähän ass-bossi? On se vähän. Niin, light rollilla sitä ei välttis pääse läpi, koska siinä on 4 hitboxia peräkkäin. Niin siinä on 4. Tai 3, pitäisi lukkaa. Joo. Mä oon mun omassa Etto. maailmassa. Etto. Miks mä olen... Mä asun ees. Mä olen... Okay, let's see about that. Shadowkeep Backgate. Mä olin Aurisas Heroes Graveissa. Limgraveissa. Sä vissiin tykkäät olla siellä. I guess. How's the attack looking? 1333. Okay, now he just ended the fucking charge. Like he knows what I'm about to do. That attack is so ass. En tiedä miksi mä käytän tätä. Miksi mä vedin grabin, mun piti vetää healing flaski. En oo kyllä tohon yrittämässä punishaa. Nice. Au! Tupla hitboxi tai jotain, mitä vittua? Okei. Tää peräattack on jotenkin buginen, koska nyt se tekee tuplatemman jostain siis mulla aina. Tommatotko siihen liian aikaisin? It is done. Vittu just kutsusit. Sä tykkäät vetää reposeja sen jälkeen kun se on kuollut. I see. Yeah, I sure do. Mut tosta saa pelin ihan parhaimpia aseita. Joo. Swordland. Gaius on yksi helpoimmista Lari. bosseista, jonka mä osaan näin niinku täällä. Mä osasin. En enää. It just... No, it doesn't fit me. Se on niin kovin outo. Se on vähän outo, mut sitten kun Weirdly... tajuut sen, niin sit se alkaa toimia. Ja sitä jälkeen... Siis joo, näitäkin on aika simple loppujen lopuksi, se on vaan vähän bullshit. Ei ne on vaikeet, ne on vaan vähän bullshit. Joo. Fair. Swordland, se Renalas Twin Blades ja sit vaikka Märkäs Hammer. Sitten mä voisin leveluppaa tän Swordland sen. Koska tän pystyy infusoon. Believe it or not. Onko se teleporttaamassa johonkin? En. Pancake has That invade. Pancakes. Mä en nyt jaksa tapella tonko. Fair enough.
Vittu kyllä ihan hirveästi näitä invadereita just nyt. No kun täällä sille ei oo mitään cooldownia. Niin. Valitettavasti. Rapsturus Marika. Ja nyt vaihtoehtoisesti teleporttaa Elden Thronelle. Sitten täällä on vaan joku Morgotti. Gaius Grievous. Oho. Mitä? Mä sain Gaius Grievous. Mistä? Mä tapoin täältä Gaius sen areenan vierestä yhden hauskan höskän. Ja noi on Legendary Grievousit. Niin on. Mitä Mä ne... tiedän, että Gaius on Albenaurikki. No en oikeastaan tiedä. Actually, I did not know. Joo, se osaa kävellä. Siis he's a cripple, he cannot walk, niinku Albenaurik. Siksi se ratsastaa boria. Loput Albenaurik ratsastaa noita susia. Hmm. He himself rides a boar, because he's crippled. He's a stupid little cripple. I mean, he's a normal, totally healthy person that I totally shouldn't make fun of in your stream. You can just cut that out. Yeah. I'm just gonna be quiet. Niin me... Varmaan Trivial. Mä lähden upgradea. Miten sä menet upgradea? Oot semmoset... Eikö tää on väärä paikka? Mä meen My bad. upgradea aseita. Joo. Joita sä tuut käyttää vaan yhtä niistä, mutta joo. Mikäs siinä? It's fun to have. It's fun to have more weapons. So like, be quiet. No. Mulla on mun käsillä 1300. Ei kun 1030 näin niinku. Eikö unohan. En mä sanokaan mitään. 1032 Windbladeilla AR. I like how this place is so peaceful. The Hinterland. Yeah. Mitä täällä edes on muuta kuin noita Sitten kun sä menet sinne Sentinellit? kylään. No siis siellä on se kylä, mistä saa sen Golden Braidin. Niin, eli Marikas kyllä. Niin. Mä joudun restaamaan, Vaikka 3 Sentinel. koska mä en pysty puhumaan hiuille ja älä please tapa bosseja ilman miu. Juu, ennen. Se vaan jahtaa mua. Tiesitkö sä, että joka ikinen upgrade, mitä sä teet sun aseeseen, myös leveluppaa niiden guard boostia tietyn verran? Enpä tiennyt, mutta kinda makes sense. Yeah. Cause if you think about it, jos sä teet sun puukepistä metallisen, niin se pystyy kuordaa paremmin. Mä en nyt ihan muuta kyllä puukepeistä metallista, mutta I get your reference vielä. Yeah. Ja en mä edes pysty käyttämään Miladyä vielä ennen kuin mä saan 3 levuudeksi. Niin, mutta eikö sen main Pois. damage attribuutti oo toi dex? Joo, mutta niin. Et sä et tulis tekee ihan hirveä... Strengthen. Niin. Mä voin strength infusea sen, niin se on basically same. That is quite fair enough. Pitäisikö meillä käydä tuolla puhua tolle mikä ikinä Finger
Pinger loitsutyyppi. Joo, mennään vaan. Sä saat itse asiassa varmaan Grace ennen kuin mä pääsen. Mä oon samaan aikaan täällä. Mitä tässä tornissa? Siellä on yksi pupe. En mä halua pupettaa. Mutta se ei ole summonattava. Siis se on NPC, joka on siis... Se on niinku Sauron näköinen armori, sit se on Sword of Night, ja nyt sen kun tekee, mutta mä en ole varma miten se tehdään. It's a really weird questline. No siis Sauronin näköinen armori voisi olla ihan siisti. Se on aika siisti. Sopii tosi hyvin niinku tiettyihin aseet, niinku katanoiden sopii oikein hyvin. Ja niinku tummien aseet, jos on tumma ase, niin se on niinku oikein hieno sen kanssa. Eli toisin sanoen Tai joku, arcane-aseet ja... tai joku meissi. Niin, varsinkin sulle sopisi kyllä tosi hyvin. Niin, koska kaikki mihin sopii tummat aseet, sopii myös punaiset aseet. Ainakin melkein. Kunhan se ei ole niinku räikein punainen. Fair enough. Finger ruins. I will finger the ruins of Ria. Maybe. Maybe. Niin mihin sä menit? Finger ruins of Ria. Se missä me käytiin. Ei mitään muistikuvaa. No se on se missä on ne sormi ruinsit. Missä me käytiin silloin. Eikö niin, jos on tuolla alhaalla? Mä katsoin tota ylempää sormirunssia. Ei. Siis mä oon... Mulla on 1200 niinku tälle... Joka on paljon enemmän kuin Swyhanderille. Tää tekee noita... Houkatäkkejä, joka tarkoittaa, että täällä on counter damagea. Ja täällä on A-scaling in strength. Instead of B-scaling in strength. Nää madot tykkää We ottaa also suihin. might be cooked. Ne tykkää ottaa suuta suihin. Kyllä. Joo. Joo. Eiks täällä ole Matterfall Ja sitten myös vai onko se ylempi? se on sit kun... Ei kun se, sit kun me ollaan käyty ylempänä, sit me voidaan päästä Matterfall Finkiin. Me voidaan kyllä tappaa se boss. Se on niinku aika unohdettu. No, sehän on ne niinku niin, siskoluodu. sitä mä just meinasin. Tai sehän tuli ennen Elden Beastia myös. Niin tuli. Sun ei tarvitse tehdä mitään. Aivan. Sitten takaisin. Kerään puhuu uudestaan. Ja me ollaan, sä oot varmaan käynyt itse asiassa siellä, missä on ne toiset ruinsit. No siis siinä lähellä. Niin, eli siellä, missä on Marikan kylä. Mä lähden juokse sinne päin. Ja, no katsotaan updateaako questiteemi sulla. Koska sun pitäisi saada se toinen mappi, niin sitten pystyt ottaa se. Muuten. Mä varmaan lähden perjantaina. Jos sä haluat tulla mukaan, niin tuu säkin. Jos sulla on itsenäisyyspäivänä mitään messusuunnitelmia. Mä lähdetään Antonia porukka, katsotaan ehkä Elmeri ja Nikolaksenkin mukaan ja muuta. Marssiin. Helsinkiin. Mä tulisin, mut mulla on vähän duuninkia. Ruins Map Dune 2. Me mennään nimittäin papalle silloin. Joo. Invader. Joo, niin näköjään. Joo, I crash you, sä lähet kyllä suoraan takaisinpäin. Jaa, no se on häkkäri. Mistä tiedät? Se justiinsa heittelee mua täällä
Mitä se kirjoittaa? You crash. No niin, crashasin. Niin, mäkin. Vittu mikä jätkä oikeesti. Vittu mikä looseri. Jumalauta. Why Wow. is there people like that? I don't know. Mitä hauskas. Miten voi niinku ihmisen päässä niinku mennä? Että se menee ympäriinsä. No, I crash your game. Hauska I homma, crash mulla on you. se Noniin. IP-osoite. Mä en usko sua. No siis todennäköisesti täällä on VPN, mutta mä saan jonkun VPN. Hei, mä sain idean. Heitä tun IP-osoite Reddittiin ja sanoi, että mä doksasin siitä tyyppi, kun se on I crash you. Elden Ring community doing the worst. Fucking dox this guy so bad, he would never be on this computer again. Että ärsyttää. Kun siis mullehan tulee IP-osoitteet listaan jokaisen, joka tulee mun maailmaan. Koska ne linkkaa mun koneen kautta. Se on vaan se, että mä en ihan hirveästi näin niin osaa tehdä sillä IP-osoitteella, että Samiri osaisi enemmän. Dark Souls 3 Petter has invaded. Mä oon tulossa vielä sinne. Siis ei yhtään taukoa näistä tun invadereista oikeesti. Niin. Meillä ei oo edes mikään tangi päällä. Pitäisikö me vaan laittaa settingseistä pois? No kun mä mietin justiinsa kans. A connection error occurred. Joo, mulla ei ollut se päällä, mä heitin toi Invaderi omaa maailmaa. Ne ottaa multa aika pahaa suihin. Okei, mä oon sun maailmassa vielä. Sä et voi olla, mä en oo siinä samassa partissa. Where the fuck Nyt, am I? nyt mulla on... Oh my fucking god. Koska siis mä oon tää Finger Ruins of Dialla. Niin, mut sä et oo mun maailmassa. Joo, mutta mä niinku päädyin siinä, mutta mä en niinku teleporta pois. Which was weird. Joo. Tiesitkö, että nää tyypit on tosi perseestä? I don't know. Kyllä nää tekee sulle jonkun sleep buildin tapaisen höskeen ja vetää kräpätäkin. Nyt mä menen puhaltaa siihen torveen. Ei, oot sä täällä nyt näköjään. Mä olen täällä. I'm just getting möyhiä by vittu 5 matoa. Mä nyt puhalsin tohon. Jep. I fucking hate this shit. Ollaan tää jossain sisään niin päin, että mä luusaa agron oikeesti. Noin. No, nyt me pystytään teleporttiin. Oh my days. Mistä se settings se pystyy laittaa pois päältä? Siellä on suoraan Invaders of Vion. Tai siis True tai False. Tää quit auttaa ensin tästä ja sellainen. Niin se on siellä settingsessä. Joo, siellä settingseissa. Ruins Map 3. Häh? There isn't a third ruin. Well, I got it. Yeah, Niin se yeah, on. I know. Mä tiedän missä se on. Siis se on vaan maan alla. Pitää varastaa. Tai sit mä Lost Grace Discoveraan tän, okei. Okay.
Restauksa? Restasin jo. Eikö se lähde mihinkään tuosta penkiltä? Äsken se lähti hetkeksi, mutta se tuli takaisin. Jos mäkin restaan. Miksi hän istuu siinä? Mä en tiedä. Mä katon äkkiä sitä bird-mappia. Tinkt. Siis kun ei täällä kyllä oo mitään muuta fingerruinsseja. Mä oon ihan positiivinen päivä. Siis toihan on siis, tämähän on tää paikka. No entäs me vaan molemmat varpataan pois ja sit varpataan molemmat takaisin samaan aikaan tai sit me kysytään täällä, me puhutaan täällä niinku as about the nature of this world. Mä just puhuin sille siitä. Okay. Nyt se ei halua enää puhua mulle. Noniin. Siinä on tikkaat sitten. Minulla on huono kokemus siitä, kun kerran tosin. Mä yleisesti aina hyppään vaan suoraan näistä. Mut kerran nyt sanoit. Siis mun mielestä invadaa myös tää yksi NPC täällä. Näin mäkin muistasin, mutta Oot sä Claws of Night? No ihan hyvä. Eikö toi on niitä, että kun sä otat sen kahteen käteen, niin se ottaa oikeesti vaan toisen? Joo, sit ei tuu händettälismani toimi siihen. Mä mietin, mitenköhän tää toimii, kun mulla on jaari päässä. Joka vähän veikkaisi, että on aika soundproof. Oh yeah, mun pitää puhaltaa myös tähän itse. Here you are. Ooh, majestic. Otaks sä... Nappassa. Eikö tässä pitäisi tulla Phase 2 jo? Indeed it tulee. Noin. Are you actually fucking kidding me? Yep. Majestic. Täällä
Also a stupid ass attack. Is he gonna do it? What a big ass shit show. Eiks tässä vaan pidä kattoo? Vai onks tossa jotain oikeesti mikä tekee damagea? Siis joo, tässä voi tehdä demo, mutta se on RNG based. What are these? They explode. No oli vaikea. Eiks tästä tuu toinen health bar? Ei. Well, that was unfortunate. Tää on kyllä hieno tää areena, mä tykkään tästä. Mä inhoan tätä. Miks? I hate fingies. I love thingies. They call me Kira Yoshikage. And I can now use the heavy milady. Ja arvaas mä laitan Relana Scamion tähän. That's pretty big bunga. I hate... New. No I don't. I love them. Let's go to the back section. Siis kun meidän pitäis pinnaa, meidän pitäis vivusta. Mun mielestä se on back section. Ei joo, I'm stupid. It's not. Kun se on ihan first floor. Niin. Mä aloin miettiä, että mitä sä nyt... Kun mä aina oikein osaan Mesmerille. No mitä jos mennään vaan Midran luo? Fuck Midra. Midra is the... Jos oikeesti sanot, että Midra is the go. Okei, no tää ei oo mikään paha, niin ehkä se ei... Tää on kyllä niin perse paikka, että... I am sorry, but... Mua ei oikein huvita tapella täällä. Onko se oikeesti live on Twitch? Yes. Tää puhuu enemmän tästä oikeesti. Mä unohtelen välillä. Sit saattaa käydä whoopsie daisies, viikon bännit. So please. Please what? Please muistuttele tästä. Juu, eiköhän onnistu. Yes. Fire Knight Sword Sword. As in the game. Mikä? Fire Knight Sword Sword. Se on daggeri oikeastaan, vaikka se lukee short sword. Niin se on vaan niin lyhyt. Joo. Mä voisin käyttää, kun nyt mä näytän ihan Dragonilta, koska muuten on harmaa joo. Mä voisin käydä vaihtaa sen. Noin, fourth floor. Eikö mä lähdetä tästä tänne? Juu. Joo, mä tiedän mistä suunnilleen. Sä kuolet ihan kohta, katsi hiilaa. Enkä kuole. Joo, se on tänne. No nyt mä kuolen, kun tää mun Assofaari, hei, siinä on se viimeinen isku siinä toisessa puolikkaassa, että se heittää sua vähän kaksi iskua taaksepäin. Että sun pitäisi mennä suojaan, mut se heitti mut alas. Joo, mä unohdin Jeesuksen jalat oikeesti. Eikö se oo vaan jompikumpi niistä Feldvineistä? Ei Feldvineistä, vaan Morgot tai Bull. Ei toi. No niin, me lähdetään molemmat alas. Jää.
Lähdekö restaa? Häh? Kyllä voit nyt restaa. Nyt sä voit restaa. Juu. Onko se Mä oon missä? niinku sen takana. Mä oon niinku täällä, missä sä äsken kuolit, mä oon niinku täällä. Niin sä menit jo muuhin.